No niin, aloitetaan pikkuhiljaa ja ennen kuin esitellään Antti teille ja pääsetään Antti ääneen, niin muutama sana tästä taustasta. Tämä on nyt kolmas professori taidetalolla sessio. Kuinka moni on ollut täällä aikaisemmassa? Aika moni. Itse asiassa melkein kaikki on ollut aikaisemminkin kuuntelemassa. Ensimmäinen luento oli professori Nymanin luento tekoälystä. Ja siinä kävi hämmästyttävästi monella ilmi, että hän on seurannut tekoälyä 70-luvun alusta saakka. Ja oli kiinnostava esitys ja paljon ihmisiä. Sitä seuraavaksi täällä oli puhumassa Jari Kaivoja Tulevaisuuden tutkimuskeskuksesta ja hän puhuu tulevaisuuden ennakoinnista. Todella kiinnostava esitys sekin ja hyviä keskusteluita saatiin aikaiseksi. Mutta nyt muutama sana mä kirjoitin siitä, että mistä tarpeesta käsin tämä luentosarja on saanut alkunsa. Ensinnäkin se on syntynyt tarpeesta ymmärtää taide osana yhteiskuntaa ja sivistystä. Sitten se on syntynyt tarpeesta nähdä oman tekemisen ulkopuolelle ja erilaisille rajapinnoille. Ja sitten tarpeesta ajatusten vaihtamiseen ja hedelmällisiin keskusteluihin. Erinomaisia keskusteluita täällä oli kahtena viime kertana ja varmasti tulee tänäänkin Antti hyviä keskusteluita. Sitten tässä on selkeästi taustalla tarve oppia yhdessä uutta. Koska kun me mennään vähän toisenlaiselle rajapinnalle tai toisenlaiselle osaamisalueelle, toisenlaisiin ajatuksiin, niin siinä syntyy itsellekin uusia ajatuksia, mahdollisesti myös taiteen tekemiseen. Sitten on tarve palvella jäsenistöä ja tuoda koko yhteisölle elämyksiä, ajattelemisen aineksia. Tässä on muutamia sellaisia asioita, jotka on keskeistä tämän koko luentosarjan synnyttämisen taustalla. Mutta nyt me annetaan puheenvuoro professori Hautamäelle ja teemana tosiaan hedelmällinen toisinajattelu. Täällä on mukana myöskin Antin vaimo Irmeli, ja koska hänelle moderni taide varsinkin on erityisen tuttua, niin varmaan Irmeli tulee jossain vaiheessa tänään vai Irmeli niin kommentoimaan muutamaa kohtaa. Ole hyvä, Antti. Kiitos Jari, sehän on aivan mieletön tilaisuus. Kiitos kutsusta. Minulla oli vielä henkilökohtaisesti eräs erityinen asia. Isäni asui vuosikymmeniä Järvenpäässä Jarmo Hautamäki ja hän oli taiteilijaseuran jäsen, osallistui moniin näyttelyihin, taisi pitää yhden omankin näyttelyn ja nautti erittäin paljon, että on tämmöinen yhdistys olemassa. Seura, jossa on fiksuja ihmisiä ja taide on tärkeä asia. Ja kiitos teille, jotka olette hänet mahdollisesti jo tavanneet aikoinaan ja tiedätte hänet, mutta hän puhui siitä usein ja se oli niin kuin tärkeä asia. Siinä mielessä mä olen niin äärimmäisen iloinen ollakseni täällä. No, Irmelin sisar asuu täällä perheineen, että meillä tulee käytyä aina silloin tällöin. Tämä on tuttua kulmaa meille. Hieno kaupunki lähellä Helsinkiä. Tämä on tärkeää. Tuossa Jari, kiitos esittelit. Mainitsit tästä professuurista. Mä oon filosofi koulutukseltani ja väitellyt siitä Helsingin yliopistossa. Sitten hyvin monissa asioissa ollut mukana. En ole mikään akateemikko sillä tavalla. Mä oon ollut konsulttina ja mä oon ollut Sitrassa 12 vuotta tulevaisuusasioiden kanssa tekemisissä. Ja sitten tämä professorinimitys pamahti siellä Jyväskylässä. Mä olin siellä tutkimusprofessorina ennen kuin siirryin eläkkeelle. Aiheena ei ollut suinkaan filosofia suoraan, vaan enemmänkin innovaatiot. Eli innovaatiot on ollut mun toinen sellainen. Filosofian lisäksi toinen asia, mitä mä oon paljon tehnyt. Ja nyt tämä hedelmällinen toisinajattelu teema. Kiitos. Anteeksi, mä keskeytän. Pantaisiko sun kirja kiertämään tässä vaiheessa, kun sä aloitat puheen, niin, kyllä, niin se voisi olla kiva juttu. Joo. Pistetään tästä kiertämään, niin tässä nämä asiat uudessa valossa. Toi viime elokuussa toi julkaistiin ja se on sellaisen pitkän niin kuin kypsyttelyn tulos. Et mä aloin tätä näkökulmaisuutta ja relatiivisuutta
pohtimaan 80-luvulla jo, siis semmoisia vuosilukuja tässä pudotellaan, mutta niin oli vaan. Ja siellä kävin, vihdoin sitten päätin, että täytyy tehdä hyvin semmoinen konkreettinen kirja tästä aiheesta, joka on tarkoitettu suuremmalle yleisölle, ja se on tullut oikein hyvää palautetta. Jotakin viittaankin tässä, koska se on nimenomaan kirja siinä, mikä on näkökulmien tärkeys. Niin kuin näette, niin mä olen lisännyt, Jarin kanssa puhuttiin tästä hedelmän toisinajattelua. Meillä on nyt sitten ollut isot projektit tässä mukana, jossa ollaan käyty läpi tätä tulevaisuuden ennakoimattomuutta ja pönötystä vastaan, niin kuin meillä on ollut siinä. Ja sitä varten nostettiin sitten esiin, että mitä meidän täytyy niin kuin irtautua perinteisistä vanhoista ajattelutavoista. Mutta sitten mä haluan tämän taiteen just sen takia, että mä oon täällä ja itse asiassa taide avaa uskomattomia mahdollisuuksia vanhojen asetelmien murtamiseen, uusiin avauksiin. Ja katsotaan. Siirrytään seuraavaan. Tässä mä kalvoihin on vain koonnut muutamia asioita, joita voidaan niin kuin nostaa esiin ja helpommin luettavissa tässä. Mä tarkoitan täällä hedelmällisellä toisinajattelua semmoista positiivista poikkeamaa vallitsevasta tavallisesta ajattelusta. Tämä on laitettu lainausmerkkeihin, koska mua vähän pelottaa, että tästä tavallisesti ei ajatella juuri mitään. Mennään vaan autopilotilla eteenpäin, automaattisesti, toistaen. Ja ajatus on tässä se, että jos me nyt ruveamme ajattelemaan, niin mehän joudumme niin kuin miettimään asioita uudestaan, kyseenalaistamaan, eikö niin asioita. Ja ruveta miettimään, että miten tämä maailma voisi olla toisella tavalla järjestetty, voisinko itse tehdä toisin ja niin edelleen. Et siinä mielessä tässä tämä on niin kuin toisin ajattelu on siis hyvin vaativaa, se on ajattelua, täytyy se niin kuin muistaa, se on ajattelua ja siitä täytyy, meillä on, katsotaanpa hieman tätä, David Kahneman Nobel-palkinnon saanut psykologi, kielitieteilijä, ja hän on kirjoittanut kirjan hitaasta ajattelusta. Ja hän tekee tämmöisen tärkeän eron hitaan ja tällaisen nopean tai mietiskelevän ajattelun välillä. Tämä nopea ajattelu on sitä, että selkärangasta tempastaa vastaus kysymykseen, joka on nyt tässä. Teenpä näin, okei, toi on nyt oikea ratkaisu. Siis miettimättä sitä, että mistä on kysymys, tulee joku vastaus, että okei, tässä on kysymys nyt sitten politiikasta tai kriisistä tai taloudesta tai jostain muusta. Ja ollaan tarjoamassa heti valmiita vastauksia. Se on sitä nopeaa ajattelua. Mutta Kahneman osoitti, että meillä on tällainen, itse asiassa meidän ajattelumme jakautuu kahteen lohkoon. Toinen on tämä nopea ajattelu, mutta sen lisäksi meillä on sitten tämmöinen hidas ja mietiskelevä. Eli me otamme aikaa. Mietitäänpä nyt tätä asiaa. Annetaan aivoja työstää sitä eteenpäin. Ja hiljennytään hetkeksi. Katsotaan, mitä tulee esiin. Eli ruvetaan pohtimaan asioita syvällisemmin. Ja sitä ei voi tehdä, jos tätä autopilottihommaa vaan jatketaan. Niin se pitää tavallaan se keskeyttää ja ruveta miettimään, mitä nämä asiat oikeastaan tarkoittaa. Tämä on hyvin vaikutusvaltainen ja erittäin mielenkiintoinen. Tämä on suomennettu, tämä Kahnemanin kirja. Ja kannattaa jo kirjastosta käydä lainaamassa kaikkinensa. Sitten Mikä on sen kirjan nimi? Onko tietoa siitä? On, mutta mä just mietinkin sitä, että se ajattelu nopeasti ja hitaasti. Niin, se on just tämä ajattelu nopeasti ja hitaasti. Joo, aivan. Tämä on just se. Että käykää lainaamassa kirjastosta. Se on hyvää luettavaa ja todella perusteellisesti käyty läpi näitä ajatuksia. Mutta sitten toisin ajattelu perustuu mielestäni hyvin paljon uusiin näkökulmiin, uusiin tapoihin valoittaa sitä tilannetta. Ja se kirja, mikä täällä kiertelee, niin sen otsakekin on Näe asiat uudessa valossa. Eli koitetaan löytää siis perinteisen ajatuksen tai tilanteen takaa
uusia tapoja jäsentää sitä. No vaikkapa nyt sitten ajatellaan näitä politiikkaa, mä en mielelläni ruveta politiikkaa haukkumaan, mutta kun sitten ruvetaan miettimään säästökohteita, niin eikö meidän pitäisi ajatella silloin sitä, että nämä säästökohteet kohdistuu johonkin ihmiseen tosi rajusti, toisiin ei ollenkaan, tai joku voi hyötyä siitä. Eli kyllähän meidän täytyy silloin olla valmis niin kuin löytämään siis näkökulmia ja myöskin niin kuin nostaa niitä esiin sitten. Ja tällä tavalla niin asiat eivät enää ole sama yksinomaan sellaisia, mitä lehdet toistavat, vaan siellä täytyy nähdä niin kuin muunlaisia poistoja. No sitten korostaisin, kun ollaan tässä yhdistyksessäkin paikalla, nyt meillä on paljon ihmisiä, niin parasta tapaa kehittää uusia ideoita. Ollaan yhteisönä, jaetaan mielipiteitä, kuunnellaan toisiamme. Toki voidaan kritisoidakin, mutta sitä enemmän se, että meillä on silloin moninäkökulmainen maailma ja moninaisuus. Ja sellainen yhteisö on kaikkein hedelmällisin. Sellaisessa yhteisössä uskaltaa olla eri mieltä tai uskaltaa tuoda omat ajatuksensa esiin. Ja kaikki sellainen, jossa niin kuin arrogantisti toimitaan, että ajattelet väärin ja muuta. Vaarallistahan on se, että puhun vain itsestäni, puhun koko ajan itsestäni. Mitä sä sanot, en mä oikein muistakaan, mutta vaan sitä mieltä. Siis jatkuva itsensä esiin tuominen ja papattaminen. Ja tästähän on nyt tämä Liisa Keltti-Järvisen uusi kirja. Kannattaa lukea. Mä kuultiin, tuossa häntä haastateltiin yhdessä ohjelmassa. Liisahan on hyvin perusteellisesti käynyt läpi tätä itsekeskeisyyttä, minäkeskeisyyttä ja sen purkamista. Ja se on tavattoman tärkeää, että eihän me voida niin kuin päästä eteenpäin ihmissuhteissa, jos me kuljetaan minä edellä ja muut takana. Parempi ehkä kulkea niin, että kuunnellaan, keskustellaan, avaudutaan ja niin. Ja sillä tavalla saadaan tämä niin kuin moninäkökulmaisuus ja moninaisuus aikaan. Eli tällainen yhteisö, hedelmällinen yhteisö, jossa niin kuin on lupa tuoda erilaisia ideoita, jossa kuunnellaan, kunnioitetaan toisia ihmisiä. Otetaanko seuraava kalvo? Nyt muutama asia tästä näkökulmasta. Mä oon sillä tavalla halunnut jäsentää sitä, että näkökulma merkitsee niin kuin aina jonkun asian esiin nostamista. Ehkä muiden vähän niin kuin laiminlyömisestäkin. Älä kaikki ajattele yhtä aikaa, vaan nosta nyt joku tällainen tärkeä piirre esiin. Vaikkapa taiteessa voisi olla, siellä on monta näkökulmaa, miten voimme lähestyä taidetta. Yksi on se tekijän näkökulma. Toinen on katsojan näkökulma. Joku voi ajatella, että se on niin kuin näyttelyjärjestäjien näkökulma. Aika paljon taloudellinen näkökulma. Mitä tämä maksaa, kuka sitä myy, kuka sitä ostaa. Siinä voi olla niin kuin värien, taulukauppiaan ajatus. Siinä voi olla niin kuin materiaalien ominaisuudet ja niiden hankkiminen ja käyttäminen. Ja kaikkia asioita ei voi yhtä aikaa valita. Pitää aina valita joku keskeinen. Nyt haluan puhua teille vaikkapa, mitä on taiteilijan identiteetti. Mitä merkitsee olla taiteilija? En rupea puhumaan nyt ollenkaan siitä, miten tällä taiteella voi elää. Se on eri tarina. Kyllähän ne on yhteydessä, mutta se on eri tarina. Eli näkökulmahan merkitsee juuri sitä, että nostan esiin asia, joka minusta on tärkeä tai joka on koettu tärkeäksi. Moninäkökulmaisuus. Se taas tarkoittaa sitä, että me tunnistetaan, että täällä on monia erilaisia näkökulmia ja kaikilla on niin kuin mahdollisuus olla tässä läsnä. Ja me voidaan sitten ruveta miettimään, että okei, mitkä nämä näkökulmat on ja miten jos sitten rupeaisinkin katselemaan hieman toiselta kannalta sitä. Jos esimerkiksi olen taiteilija, voisin ajatella katsovani tätä esimerkiksi taidehistorialliselta kannalta.
miten tämä sijoittuu tällaiseen suurempaan traditioon. Se on yksi tapa, joka voi olla erittäin hedelmällinen. Toinen voi ajatella sitten taas, että minkälaisia niin kuin tyylejä meillä on. Eli tässä nähdään vaan, että siis tämä moninäkökulmaisuus avaa uskomattomia perspektiivejä erilaisiin puoliin, mitä asioilla on. Ja ne eivät ole sellaisia välttämättä, että ne on itsestään selviä, vaan ne saatetaan joutua keksimään. Eli siis meillä voi olla niin kuin todella keksittyjä uusia juttuja. Sanotaan nyt vaikkapa joku tämmöinen tekoälyjärjestelmä, niin ne on nyt olemassa, mutta silloin kun ne luotiin ja niitä on ruvettu käyttämään taiteessakin, niin ne oli uusia asioita, joiden piti auttaa niiden kautta jäsentää sitä asioita ihan eri tavalla. Hämmästyttävähän tämä on, missä esimerkiksi taiteen suunnalla, miten tekoäly on haastanut asioita todella. Se on yksi sellainen syvällinen vaikutus. Sitten näkökulmien kautta tuodaan esiin tällaisia uusia kiinnostavia tulevaisuuskuvia ja avataan niin kuin mahdollisuuksia, uusia toimintamahdollisuuksia. Mites Jari sanoisit tästä pointista? Niin tähän liittyy tietysti tulevaisuuden ennakointiin, jossa on ihan keskeistä ikään kuin tunnistaa. Usein ihmiset kuvittelee, että on joitakin muutosilmiöitä tai megatrendejä, mutta ei ymmärrä, että niitä on satoja itse asiassa. Niinpä. Ja ne uudet muutosilmiöt tai villit kodit tai heikot signaalit itsessään voi toimia näkökulmana. Joo, kyllä. Et siinä mielessä mielenkiintoista. Kyllä. Ja sieltä voisit valikoida erilaisia näkökulmia, Joo. jotka sinne tulevaisuuteen suuntautuu. Sitten täsmälleen näin. Ja meni seuraava kalvo, laitatko niin? No joo, mennään tähän kohtaan. Joo, se on juuri näin, että tulevaisuudessa on lukematon määrä periaatteessa mahdollisuuksia, mutta jotkut niistä on relevantteja, jotkut ei. Tämä on juuri tämän tulevaisuuden tutkimuksen niin kuin yksi haaste, että tämä on liian niin valtavan runsas tämä aineisto. Ja se, että tämä tietty fokusoituminen on aivan välttämätöntä. No, tässä on näkökulmateoriaa. Nämä on nyt niitä filosofisempia pointteja, joita mä olen tuossa kirjassa esitellyt ja muissa yhteyksissä myöskin tuonut esiin. Ja tämä on monelle ollut aikamoinen haaste. Jokainen voi olla oikeassa omasta näkökulmastaan. Siis se on sen takia haaste, että ajatelkaa joku tyyppi, joka on teidän mielestä täysin väärässä. Mitäs jos me lähdetäänkin siitä, että okei, hän on täysin väärässä mun kannaltani, mutta mistä lähtökohdasta hän ajattelee? Mitä asioita hän näkee? Mitä asioita hän niin kuin noteeraa ja huomaa ja nostaa esiin? Ja tämä on tavattoman tärkeää myöskin siis ihan arkisessa elämässä. Perheriidoissa tai missä tahansa on se, että ei me voi lähteä, että minä olen oikeassa muuten, sä oot väärässä. Kysymys on, miltä kannalta sinä oikeastaan lähestyt tätä asiaa? Miksi sä sanot noin? Ja ei voi olla, että hän on ihan oikeassa, jos hän lähtee sitten siitä asiasta. Vaan joku lähtee raha-asioista ja hän voi olla oikein. Ei ole varaa nyt oikeastaan mennä lomallekaan tänä vuonna. Kaikki rahat on alkaa kiinni. Tässä on muuten yksi syy, polarisaatio. On. Näin se menee sitten tätä kautta. Joka voi olla myös tahallista väärin ymmärtämistä. Kyllä. Tahallista. Joo. Eli sekin menee vielä, mutta silloin sä et niin kuin voi tajuta, että miksi toinen oikeastaan voi ylipäätänsä ajatella tuolla tavalla. Sitten me ei voida irtautua näkökulmista. Tämä on ehkä se jossakin määrin se filosofisesti suurimpia juttuja. Siis meillä on aina joku näkökulma kuitenkin takana. Ja mä tiedän, että monet haluavat sanoa, että meillä on siis tämmöinen tosiasioiden joukko, joka on absoluuttinen. No mä sanoisin kyllä näin, että meillä on faktoja. Ja mä oon ehkä aikaisemmin ollut vähän kriittisempikin tässä, mutta nyt mä sanon, että meillä on faktoja. Faktat ovat kuitenkin aika yksinkertaisia juttuja. Tänään on torstai, budjetti on sitä ja sitä, ulkona on kaunis ilma. Näitä voidaan luokella. Nämä on yksinkertaisia, kiistattomia asioita.
Mutta sitten, eihän me niiden varassa eletä. Meidän pitää tulkita ne, nähdä mihin ne liittyy, mitä on se konteksti. Meidän pitää päästä niistä eteenpäin siis. Ja juuri silloin, kun me mennään näiden tavallaan tämmöisen yksinkertaisten kapeiden faktojen ulkopuolelle, niin siellähän ne tuleekin sitten ne mielipiteet esiin, ne painotukset, sieltä tulee ne näkökulmat, joilla me niin kuin tulkitaan niitä asioita. Ja siltä kannalta katsoen, niin kun mennään tästä datajoukon yksinkertaisten datojen ulkopuolelle, niin me olemme aina tehneet valintoja, joitakin valintoja siellä. No sitten ei ole absoluuttista etuoikeutettua tai universaalista näkökulmaa. No absoluuttinen näkökulma, no se voi olla, että joku uskonto saattaa tarjota sen. Sanoa, että asia on ehdottomasti näin. Tai poliittinen ideologia voi sanoa, asiat on näin. Se on ehdoton tosiasia, sitä ei kumoa mikään ei osoita sitä virheelliseksi. No sitten etuoikeutettu näkökulma, onko? No esimerkiksi tänä päivänä tuntuu, että talous on etuoikeutettu näkökulma. Kaikki julkinen keskustelu ajetaan nyt siihen, riittääkö rahat budjetissa tai... Se on ymmärrettävääkin, mutta eihän se ole asia, joka koko asia voidaan tyhjentää talouteen. Siellä on kysymys kulttuurista, ihmisten kokemuksista, hyvin tärkeästä avusta, jota tarvitsee elämässä ja niin edelleen. Välillä ihmetyttää myöskin se, että esimerkiksi Helsingissä tehdään pysäköinti kauhean vaikeaksi ja kalliiksi ja maksulliseksi. Että onko siellä sitten, niin kun, ei ole minulla oikeutta mihinkään muuta kuin, että kunta voi rahastaa tätä. Tämä on niin sen tyyppisiä. Mutta etuoikeutettu, se voi olla, että se on joku poliittinen kanta, katsotaan etuoikeutetuksi. Joskus tutkijoiden kanta saatetaan katsoa etuoikeutetuksi. Mutta tämä näkökulmateoria just sanoo, että ei ole oikeastaan etuoikeutettu. Kaikista voidaan kysyä, onko toinen noin, miksi noin ajatellaan. Onko toisen oikea asia. Ja sitten universaalista, kaiken kattavaa. Tällaisia universaalisia näkökulmia on ehkä jotkut suuret filosofiset teoriat olleet. Materialismi, idealismi, pragmatismi. Katsotaan kaikkia asioita niin kuin hyvin yleisesti metafyysiseltä tasolta, että maailma on tällainen ja maailma on henkiä. Se tuntuu hassulta, mutta näitä on pohdittu. Maailma on materiaa. Kaikki henki on vaan materian heijastumaa. Nämä on tämmöisiä isoja filosofisia kantoja, mutta itse korostan, että näitä kaikkia voidaan kyseenalaistaa, kritisoida, muuttaa. Näkökulmat eivät ole siis staattisia. Niitä voidaan muuttaa, kehittää, vertailla, vaihtaa. Ja mielenkiintoinen tämä on sitten siltä kannalta, että minulla on joku lempitapa katsella asioita, vaikkapa kotitaloutta tai ruokaa. Mitäs jos sitten rupeankin ajattelemaan, olen vaikka kasvissyöjä, rupeankin ajattelemaan asioita siltä kannalta, että riittääkö kasvisravinto tarjoamaan kaikki hivenaineet ja kaikki vitamiinit ja muut vai ei. Voin vaihtaa näkökulmaa, alan ymmärtämään makkaran syöjiä pieneltä osin ja niin edelleen. Tai olisi parempi olla ottaa makkaran syöjä ja sitten katsoa, pystynkö vaihtamaan vegaaniseen vaihtoehtoon. Ehkä ei. Eli täällä meillä on selvästi vaikeuksia joskus ottaa uutta näkökulmaa, mutta sehän on henkistä joustavuutta hyvänen aikaa. Nyt katson ruokaa hinnan kannalta, nyt sitten katson ruokaa terveellisyyden kannalta, nyt sitten katson siltä kannalta, syökö lapset tätä ollenkaan vai ei. Ja niin edelleen. Siksi on erilaisia tapoja. Meidän täytyy niinku oppia sitten, että okei, vaihdetaan ja katsotaan, miltä maailma näyttää. Siis mitä jos? Sehän on tärkeää henkistä joustavuutta. Mitä jos asiat olisivatkin toisaalta? Seuraavat kaudet. Tästä mä tykkään kovasti. Tämä on 1800-luvulla Kiinassa
en muista tekijää nyt, mutta tunnettu kuva. Tässä näette, että on joukko sokeita, jotka lähestyvät nousua. Jokaisella, mites tämä ajattelee? Tämähän on vuori, kauhea kivi, mä kapuan tänne. Tämä ajattelee, tämä olio on naru. Se on tämmöinen kapea, se on tupsupää, se on selvästi naru. Se on hänen näkökulmassa tähän asiaan. Tässä on korva. Tämähän on niinku pehmeä lehti. Tämä on varmasti joku ison puun lehti tämä oli tässä. Tuossa katsotaan käärösää. Tämä on varmaan joku käärmeen tapainen olio tämä. Tässä on terävää, että tässähän on selvästi joku miekka tai muu. Eli tämä haluaa osoittaa sen asian, että jokainen asia maailmassa sisältää monia puolia ja me olemme taipuvaisia kiinnittymään johonkin puoleen, näkemättä näitä muita puolia. Kuka sitten vielä sanoo sen kokonaisuuden, se onkin varmasti yksi arvoitus. Välillä tulee mieleen sanoa, että kukaan ei tiedä tätä kokonaisuutta. Ei kukaan. Me tiedämme vain maailman tiettyjä särmiä tai aspekteja, niin kuin sanon, vain tiettyjä aspekteja on tuttuja. Näkee vaan, että näitä asioita on pohdittu ympäri maailmaa, muun muassa Kiinassa 1800-luvulla. Mennään seuraavaan. Jari on tässä nyt asiantuntijan roolissa erityisesti ollut ja puhuu tästä nyt tänä, sanoit juuri, että 10 vuotta sen teidän täyttää tänään, joo. Tänään ja siis aivan mahtavaa työtä tehty tästä ja nämä on tärkeitä niin kuin tuoda. Mä oon itse yrittänyt tuoda esiin lähinnä sellaista muuttuvien ja muuttumattomien asioiden kokonaisuutta. Lähdetään täältä. Tätä maailmaa, missä me elämme, niin tämähän on ennakoimaton. Tämä on monella tavalla hyvin mieletön maailma tällä hetkellä. Se on epävarma, tulevaisuus on hyvin epävarma ja vaikeasti ennustettava. En tiedä, onko tämä nyt vain minun ja meidän aikalaiskokemus, onko näin ollut aina, onko aikaisemminkin ollut epävarmuutta. No varmaan, jos ajatellaan, sairaudet olivat voittamattomia, oli paljon levottomuuksia, liikkuvia ihmisiä, jotka kulkivat ja vaelsivat ja taistelivat ja niin edelleen. Onhan sitä ollut aina, mutta mä luulen, että kun meillä on nyt koko planeetta yhdessä tarkastelun kohteena, niin kyllä varmasti on niin, että täällä on äärimmäisen monet asiat liikkeellä samaan aikaan. Ja on vaarallista tuudittautua oletukseen, että tulevaisuus on nykyisyyden toista. Mä muistan, kun mä olin Helsingin kaupungin, tein yhtä tutkimusta Helsingin kaupungille ja se talousjohtaja sanoi, että kuulkaas nyt Hautamäki, teillä on näitä hienoja skenaarioita, mutta ottakaa huomioon, että tulevaisuus on nykyisyys plus miinus 2. Pieni muutos ehkä tulee, plussa tai miinus. Ei tässä nyt mitään sen kummempaa. Plus miinus 2, se sopii minun Excel-taulukoihin, tuo pieni korjaus. Tuntuu aika hassulta. Plus miinus 2, että onpas siinä nyt filosofiaa ja ajattelua kerrakseen. Mutta että mä oon nyt koettanut tuoda vaan esiin sen, että... Mutta Antti, tehän voitaisiin ottaa pieni keskustelu tämän porukan kanssa, koska toi on ihan älyttömän hyvä. Tämä on vaarallista tuudittautua oletukseen, että tulevaisuus on nykyisyyden toistua pienin muutoksin. Niin. Nyt jos ajatellaan Suomen hallitus tekee tätä nykytekemistä, niin se vaikuttaa just tuolta. Joo, kyllä. Eli sieltä puuttuu siis todella se, että olisi radikaali muutoksen paikka tai joku asia pitää pistää täysin uusiksi. Se on, siellä hiotaan, viedään sieltä miljoona toinen tuolta ja niin edelleen. Haluaako joku kysyä Antilta tähän liittyen jotakin? Olkaa hyvä. No tuossa kun sä puhuit tuosta hallituksesta esimerkkinä, niin
Niin eihän siinä on politiikkaa ja vaalit tulossa ja se on vaan tuommoista pientä muutosta, nyt on tehty edestakaisin sitä budjettia. Siitä tulisi kauhean haloo, jos ne oikeasti ajattelisi, että mitä tämä tulevaisuus on. Uusista näkökulmista, uusia asioita. Niin juuri. Joo. Sitä riskiä eivät ota. Ei ota. Niin, se on valitettavasti näin. Meillä oli kyllä ihan selkeä homma, että seuraava vuosi on aina kasvua. Se oli niin kuin tämmöinen oletusarvo, että siitä lähdetään, että seuraava vuosi on kasvua. Ei suostuttu ajattelemaan, että hei, tulee jonain päivänä, tulee joku uusi korvaava juttu, tai ei olekaan, tämä häviää, tämä justi tästä. Että ei, se oli aina ne joka vuoden keskustelut, että paljonko on ensi vuoden budjetti ja miten se hankitaan. Kyllä, joo. Ja se oli, niin kuin, joo. Sitä kasvuprosenttia vaan arvottiin, ja ne oli monissa yrityksissä, monet johtajat, ei ne ollut halukkaita, niin kuin siis semmoiset visionääriset johtajat on kyllä tosi harvinaisia. Joo. Eikö kumminkin nyt muistaakseni ennen tätä niin eduskunta kun lähti ja hallitustyöhön, niin suuret puheet ehkä oli, että nyt tulee tapahtumaan ja isoja muutoksia. Mutta se on se, totta kai siinä vaalikeskusteluissa, niin. Siellä on isoja asioita, tärkeitä asioita, mutta sitten mennään arkeen. Jep. Se on se +/- 2%, millä pelataan näin. Eikä ne pysty siellä vaikuttamaan poliitikot. Niin paljon kuin ne väittää niin kuin ihan mahdottoman osa pystymässä vaikuttaa, niin ei pysty. Joo. Mutta silti kaikki asiat eivät muutu yhtä aikaa. Vaikka täällä sanotaan, että tapahtuu paljon, niin jotkut asiat on stabiileja. Muutenhan me ei voida niin kuin orientoitua mihinkään, jos ei ole mitään stabiilia. Jotain stabiilia on. Mutta me tarvitaan nyt sitä visionääristä ajattelua, jossa voi sanoa, nostaa esiin niin kuin merkittävimmät muuttuvat tekijät. Sanotaan nyt niitä signaaleiksi tai trendeiksi tai muuta, mutta ja tämmöisessä niin kuin aika hämmentävässä tilanteessa niin visionäärinen toisinajattelu on nyt se, mitä me tarvitaan. Iskeä kiinni johonkin asiaan, katsoa, miten se kehittyy. Ehkä vaikuttaa siihen. Sekin on mahdollista. Hyvin pitkälti vaikuttaa. Mennään eteenpäin. Nyt tässä tulee taiteeseen liittyviä asioita. Paljon on kuvia tästä. Tämä toisinajattelu ja taide niin tavallaan haastaa, liittyykö taiteeseen ajattelua? No, liittyy. Taidehan on tietysti intuitiivista silloin, kun se tehdään ja se koetaan. Se on kokemuksellista. Mutta kun sitä luodaan ja tehdään ja mietitään, niin se on myöskin ajattelu mukana siinä. Että näitä ei siis saa asettaa ehdottomasti vastakkain, mutta ne on kuitenkin erilaisia rooleja tässä, erilaisia niin kuin puolia tästä taiteesta. Ja taideteokset avaavat niin kuin uusia näkökulmia asioihin. Eivät kaikki tietysti ole niin kuin radikaaleja, merkittäviä muutoksia, mutta kuitenkin uudet teokset kykenevät muuttamaan niin kuin tapaamme ajatella ja kokea asioita. Tämä on minusta se dynaaminen potentiaali, että se pystyy vaikuttamaan myöskin miten me koemme ja näemme asioita, vaikka se sinänsä taide on intuitiivista eikä se väitä suoraan mitään, mutta me ajattelemme sitä, mitä tämä voisi tarkoittaa, mitä tämä merkitsee. Ja yhtenä suurena keissinä tästä muutoksesta on tämä avantgarde-taiteen syntyminen 1900-luvun alussa ja tämä realistisen taidenäkemyksen hylkääminen. Tämähän on niin kuin valtava iso muutos. Mutta nyt me mennään eteenpäin näihin teoksiin. Näissä kaikissa teoksissa on ajatuksena valinnassa on se, että niihin liittyy jollain tavalla näkeminen, näkökulma, sen muuttuminen. Ja tästähän on kirjoitettu tästä Las Meninas, Hovinaiset, se on kai suomennettu, valtavasti kirjoja ja tutkimuksia ja muuta, mutta jos katsotaan nyt sitä vähän niin kuin hämmästellen, tässä on se prinsessa, onko se prinsessa Teresa 5-6-vuotias? Margareta. Ja tässä on
pelaskee itse. Oma kuva. Mutta hän ei maalaa näitä tässä, vaan mitä hän maalaa? No sitä pariskuntaa. Kyllä, juuri näin, kuningaspariskuntaa. Niin, en muistanut, että mikä Joo, kyllä, kuningaspariskuntaa Henrik 12 tai 13, joku tämmöinen. Filip. Ja Filip toinen. Filip toinen. Filip korjaa tässä. Ja tässä on peili. Ja tässä peilissä on se pariskunta. Ja katsoja, tämähän maalaa jotain tämmöistä paikkaa, jossa minä niin kuin katsojana olen myöskin tässä. Eli saattaa olla, että minuakin maalataan tässä. Mä olen juuri siinä positiossa, missä nämä on. Sitten täällä on perspektiivit tänne laitettu. Nämä on hovinaisia ja avustajia. Tuossa on se prinsessa itsessään. Juuri tästä erilaisista rooleista, kuka katsoo mitäkin ja mitä täällä on takana ja niin edelleen. Siitä on niin kuin valtava keskustelu. Mutta tässähän nyt vaan näkee, että hyvin tämä on merkittävä teos myöskin, koska ei näin selvää problematiikkaa monissa tauluissa ole kuin tässä. Mitä Hirmeli sanoo tästä? Siis tästä. Niin. Tästä. Niin, no se tuo esiin tämän katsomisen sen, että niin kuin taiteessa on aina kysymys niin kuin taiteilijan katseesta ja katsojan katseesta. Että siinä on kaksi katsetta, jotka kohtaavat ja et senhän se tuo niin kuin hyvin selvästi esille. Ja sitten ehkä hämmästyttävää on just se, että se varsinainen aihe, mitä tässä maalataan, eli tämä silloinen Espanjan kuningaspari, joka siinä näyttäisi olevan mallina, niin se puuttuu tästä taulusta kokonaan. Siinä on tämmöinen älyllinen tämmöinen tehtävä tai tämmöinen. Se on vähän niin kuin ironinen taulu siinä mielessä, mutta se näyttää sitten tavallaan sen representaation tai esittämisen tilanteen sinänsä, mistä on kysymys ja että tavallaan niin kuin se mitä sinne oikeastaan on syntymässä sinne isolle kankaalle, niin se on niin kuin arvoitus, se on yllätys, että mitä siellä loppujen lopuksi on, emme me tiedä, että ei sitä näytetä tässä, mutta näytetään se representaatiotilanne. Joo. Ja no joo, siinä nyt oli niitä asioita. Kyllä. Ja sitten jännä, tässä on hovinaiset tämä nimi, että ei suinkaan kuningaspari tai jotain sellaista, vaan tässä on näitä avustajia ja hovinaisia. Seuraava. Paul Cézanne, Mont Saint-Victoire, josta hän teki kai kymmeniä versioita tästä. Ja tässä Cézanne murtaa sen perspektiivisyyden. Tämä ei rakennu tämä työ perspektiivisyyden varaan, eikä monet muutkaan Cézannen työt, vaan se on niin kuin valojen ja varjojen ja värien avulla luotu se syvyysvaikutelma. Et siinä ei ole perspektiiviä. Ja tämä on yksi tapa niin kuin murtaa se perspektiivisyyden ylivalta ja lähteä tekemään niin kuin tätä syvyysvaikutelmaa värien avulla ja valöörien avulla. Ja Cézannea pidetään tämmöisen modernin taiteen semmoisena varhaisena pioneerina, isona hahmona, joka rikkoo sen ihan semmoisen keskeisperspektiivin realistisen taideidean. Nämä on hehkuvia värejä, hienoja töitä. Onko sulla Irmeli tästä kommentteja? Niin, tosiaan tässähän on niin kuin aika hurja tämmöinen syvyys, tämmöinen korkeusero, että tässähän ollaan jonkun puun alla ja siinä se
oksa näkyy tuossa, mutta siinä on semmoinen hurja tommonen, jonkinlainen tämmöinen pudotus tonne alas tonne laaksoon ja sitten tavallaan tämän oksan ja sitten ton vuoren, kaukana olevan vuoren rinnastaminen, niin se luo tavallaan niin kuin sitten sen tilavaikutelman siinä, että se nyt kai siinä on se tässä taulussa se. Tässä taulussa se. Joo. Sama maisema on ilman puita, mutta niissä on samaa semmoista niin kuin erilaisia keinoja ilmaista sitä syvyysvaikutelmaa. Niin. Hän on siis todella luonut uusia lähestymistapoja, ideoita taiteeseen, innovaattori. Seuraava. Kubismi sopii taas erittäin hyvin tähän luentokontekstiin. Tässähän on hajotettu tämä hahmo moniin samaan aikaan oleviin näkökulmiin. Katsotaan kasvoja vasemmalta oikealta, kehoa sieltä täältä. Eli tässä ei ole yhtä niin kuin näkökulmaa, vaan tämä on näkökulmien kimppunäkökulmia tämä teos. Ja tämähän on juuri sitä kubismin ideaa hajottaa se kuva moniin rinnakkaisiin näkökulmiin. Tämä on yksi niitä, tämä Curl with the Mandolin on erittäin kuuluisa teos. Ne kaikki mitä mä oon valinnut, niin ne on jollain tavalla nostettu ihan maailman huippuun. Ja Braque, Picasson aikalainen ja kaveri teki vastaavanlaisia. Totta kai Picassolla on monenlaisia vaiheita, mutta tämä on niin kuin minusta tämä kubistinen vaihe. Onko se analyyttinen kubismi, siinä kai taisi olla sellaista nimitystä, on niin kuin äärimmäisen mielenkiintoinen just tämän näkökulmaisuuden kannalta. Mennäänkö seuraavaan? Tässä kanssa maailman kuuluisimpia taideteoksia. Nyt päästään Irmelin alueelle. Irmeli teki väitöskirjan Marcel Duchampista, mutta ready-made-esine, siinä on siis valmis esine, jonka hän signeerasi ja lähetti näyttelyyn, Independenttien näyttelyyn, joka oli täysin vapaa. Kaikki voivat tuoda tänne teoksia, mutta tätä ei hyväksy. Vastoin sitä siis periaatetta, mikä oli julistettu. Tätä työtä ei hyväksytty sinne. Niin, no siinä ehkä Duchamp halusi niin kuin testata sitä riippumattomien taiteilijoiden periaatetta, että voiko tosiaan niin kuin mitä tahansa, niin kuin, kuka tahansa tuoda sinne teoksen. Ja no sehän ei sitten, nehän ei pitäneet kiinni siitä, koska tämä sitten piilotettiin jonnekin särmin taakse tämä teos. Ja no siitä sitten otettiin valokuva kuitenkin. Alfred Stieglitz otti siitä valokuvan. Tämä ei ole se kuva. Tämä on niin kuin kopio. Joo. Ja no sitten ne jatkoivat keskustelua lehdessä vielä tästä asiasta. Ja sen takia tämä keissi jäi sitten elämään, että ilman sitä valokuvaa ja tätä lehtikeskustelua, niin tästä ei kukaan ehkä tietäiskään, mutta tosiaan niin kuin taideteoksena, niin tämä niin kuin tavallaan kysyy, että mikä on taideteos ja mitä siinä nyt sitten, mitä siinä nähdään. Ja Duchamp oli sitä mieltä, että se mitä näemme, niin se ei ole niin tärkeää, että se keskeisempää on niin kuin sellainen idea, mikä syntyy mielessä. Joo. Eli tässäkin tapahtuu taas merkittävä näkökulman vaihdos siitä näkymästä siihen mielessä olevaan ideaan, joka onkin taideteos itse asiassa. Miten se pullonkuivaustelinen, koska pääsikö se esille? Mikä? Pullonkuivaustelinen, Duchampin toinen ready-made. No ei, hän ei oikeastaan pitänyt niitä ready-made-teoksia ollenkaan esillä, että ne oli ainoastaan hänen työhuoneellaan nämä
nämä teokset ja sitten vasta joskus, voisiko se olla joskus 50-luvun lopulla tai 60-luvun alussa, niin tuli sitten tämmöinen näyttely jossa Yhdysvalloissa, missä sitten tuli tällaisia poikkeuksellisia teoksia sitten esiteltiin, niin siellä ensimmäisen kerran se, että ne ei ollut julkisesti esillä. Joo, kyllä. Tota ei muuten moni tiedä. Niin, Ei. joo, että hän sai ehkä niin kuin tarpeeksi siitä tästä keissistä, että hän ei pannut niitä. Että sitten ehkä surrealistien näyttelyissä saattoi olla jotain ihan pientä, siis, mutta ne oli siis Ranskassa surrealistien näyttelyissä siis oli esimerkiksi kampa tai sitten siihen kampaan oli kirjoitettu jotain tai jotain tämmöistä, jotain pientä, mutta se oli niin kuin surrealismin kontekstissa, mutta ei ollut niin kuin, ei niin kuin hän tarjonnut enää yleisiin näyttelyihin näitä. Joo, mutta tämähän on tietysti valtava muutos taiteessa, jos tähdellä, mutta Duchamp myöskin maalasi nuoruudessaan. Hän on hyvin maalauksia, mutta ei hän sitä sitten nyt jatkanut. Otetaan seuraava. Tämä on kanssa hyvin kuuluisa teos. Ja Kandinsky, mä lähinnä tässä ehkä kiinnitän huomiota siihen näiden elementtien sijoitteluun ja käyttöön tässä. Ja kompositio sitten on, se on kai kompositio 8 sitten oikeastaan, niin rakentuu juuri erilaisten elementtien, mutta Irvelihän on tutkinut tätä myöskin paljon. Tätä. Niin siis Kandinskia on pidetty tällaisena abstraktin taiteen isänä, mutta tosiaan niin kuin se abstraktisuus sinänsä ei ollut hänelle se päämäärä, vaan ehkä niin kuin saada näiden värien ja muotojen avulla aikaan tällaisia erilaisia vaikutelmia ja kokemuksia. Ja hän tutki sitten hyvinkin systemaattisesti niin kuin näiden värien ja erilaisten muotojen vaikutusta. Niin kuin hän teki sellaisen järjestelmän niistä ja käytti sitä sitten niin kuin hyväkseen ja hän vertasi niin kuin tätä värien ja muotojen kieltä musiikin kieleen. Musiikki on abstraktia ja siinä niin kuin nämä sävelet aiheuttaa meissä vastaanottajissa tietynlaisia kokemuksia, niin hän rinnasti niin kuin tätä värien ja muotojen tämmöistä leikkiä niin musiikin vaikutukseen. Että sen takia tämän nimi on siis kompositio, siis se viittaa musiikkiin, se on niin kuin sävellys. Joo. Ja näähän ei siis, näissähän ei esitä oikeastaan mitään ulkonaista, tässä se on. Niin. Tässä se on se työ. Kun Mutta on referenssiä, mutta se on keskustelu tästä abstraktin taiteen alusta on kiinnostava, kun nyt on viime aikoina puhuttu myös niin kuin William Turnerista. Että se on jo 1830-luvulla niin tehnyt teoksia, jotka oikeastaan, jos ei joku muistuma jostakin esittävästä. Ja sitten tietysti tämä matkalle mahtuu Piet Mondrian aloitti kanssa 1900-luvun alussa jo. Kehittyi pikkuhiljaa siihen abstraktiin suuntaan. Mutta se on niin pitkä jatkuvuus. Joo. Mutta tämä tosiaan Kandinskin katsotaan, että hän on tämän abstraktin taiteen perustaja, vaan ehkä ensimmäinen merkittävä. Seuraava. Tätä mä en halua niin kuin mainostaa Jarmo Valtonen työnä, vaan kun Malevitshan oli venäläinen taiteilija, joka tuli tunnetuksi siitä mustasta neliöstä, varmaan kaikki tietää, musta neliö. Tällainen suprematistinen suuntaus, joka oli joka oli ilmeisesti niin kuin jopa uskonnollinen sävyttäjä. Ja tämä vaan siinä, että ne oli just tällaisia yksinkertaisia, että täällä ei ole mitään nimiä eikä tiedä miten isä sitä ajatteli, mutta hän teki sarjan tällaisia töitä 50-luvulla, muistan kun hän kotona niitä sitten teki. Ja me lapset ihmeteltiin, että mitä nämä oikein on, kun ei esitä mitään. Ja sitten yksi naapuri, joka oli kiinnostunut
isän töistä sanoi, me haluaisimme ostaa sellaisen teoksen, jossa on meidän perheellistettynä kolmioita. No joo, tässä on piteellistä tässä asiassa. Toinen on aika dynaaminen, kun se ei ole keskellä, ei tuolla eikä tuolla. Niin, aivan. Joo, se on heitetty sinne jollain tavalla. Mutta Malevits on siis yksi näitä merkittävistä, mutta tämä on nyt vain sen hengessä. Mennään vielä yksi kalvo eteenpäin. Eli vaikka en nyt ole välttämättä saanut teidät vielä vakuuttuneista siitä, mutta me olemme niin kuin sen verran paljon tehneet yhdessä töitä isoissa keskustelleet pitkään näistä, että me katsotaan, että tämä hedelmällinen toisinajattelu antaa ehkä parhaat mahdolliset valmiudet koota monimutkaisuus ja tulevaisuuden ennakoimattomuus. Ja ehdottomasti niin kuin se yksi puoli on koko ajan sitä kritiikkiä. Me olemme helposti jämähtäneet. Meidän pitää päästä siitä jämähtäneisyydestä eroon. Ja siis musta parhaita keinoja on siis uusien näkökulmien etsiminen. Katsoa asioita eri tavalla. Mitä jos olisi toisella tavalla? Ja sitä mitä jos kysymyksen avulla niin kun vähitellen nähdään, että ehkä asia voi olla toisella tavalla ajateltavissa. Ja sitten minusta nuo taideesimerkit osoittaa, että kyllä taide antaa mahdollisuuden ymmärtää myöskin, mitä tämä näkökulmaisuus oikeastaan on ja mitä toisinajattelu on. Taide, nämä teokset, mitä esitettiin, niillä on kaikilla joku niin kuin, traditiota murtava vaikutus. Ne on kaikki jollain tavalla merkittäviä etappeja taiteen historiassa. Tämä oli se esitys, minkä tein teille ja toivotaan, että voidaan vielä keskustella ainakin jonkun aikaa. Olkaa hyvä. Joo, jäädään keskustelemaan. Se oli muuten kiva Irmeli, että sä kommentoit sieltä omalta asiantuntemusalueelta vähän tätä. Tuleeko mieleen kysymyksiä toisinajattelusta tai ihan vaan taiteesta? Kysykää mitä tahansa. Antti on tosiaan pitkään tämän toisinajattelun kanssa tehnyt töitä ja me tehtiin yhdessä sellainen kirjainenkin tässä. Eikö tämä perinteisesti ole vaarallista tai toisinajattelu? Mehän tiedämme, että nämä, jotka ovat ajatelleet toisin, ne on yleensä joutunut pulaan, että saattaa olla, että moni jättää sanomatta ääneen sen. Joo, ajattelu on vaarallista. Ajattelu on vaarallista. Ja tietysti se toisinajatteluhan yhteenkirjoitettuna usein liittyy tähän Neuvostoliiton tilanteeseen, mutta kyllähän sitä tämmöistä niin kuin toisinajattelun tukahduttamista kaikissa tämmöisissä totalitaarisissa valtioissa tehdään. Tapahtui myös Nokialla. Siihen se Nokia kaatui, kun ne, joilla oli uusia ideoita, uusia näkökulmia, niin niitä ei päästy läpi, vaan johtajat piittivät omansa. Joo, näin on analysoitu Nokian tilannetta ja se on karmea. Sitä tapahtuu joka paikassa koko ajan. Ja ei ehkä tiedosteta eikä huomata sitä, kun ei aja niin kuin sillä lailla sen. Joo, niin se on. Ajatellaan, että tehdään niin kuin ennenkin ja ne on häirikköjä, jotka tuovat toisia ajatuksia. Tai että se olisi jossain isossa, että jotkut jossain, jotka päättää, niin sitten tekevät tätä tämmöistä. Joo, mutta tämä oli itse asiassa niin hyvä tämä pieni pätkä tästä toisinajattelun vaarallisuudesta. Tämmöinen henkilö kuin Ilkka Kakko, joka oli meidän siinä Pönö-hankkeessa kerran pitämässä pientä luentoa, niin hänelle tulee kirja justiin. Mä en muista sen kirjan nimeä, mutta siinä on tämä Chester siinä kirjan nimessä, eli nämä hovinaarit aikanaan. Hovinaarit oli aikanaan sellaisia henkilöitä, jotka oli ainoat, jotka pystyivät sanoa kuninkaalle totuuden. Joo, niin se on. Ja nyt Ilkka on tekemässä siitä kirjaa, että olisiko nykyäänkin tilaa ja aikaa ja paikkaa ja tämmöiselle hovinaareille, että pystyisi tarvetta olisi. Pystyisi puhumaan totuudesta. Me saamme kuninkaan, joka suostuu ottamaan sellaisen lähelle. Niin. Se oli kuninkaan viisautta. Jos pystyy ottamaan narin. No niin, kysymyksiä lisää. Rohkeasti vaan nyt. Mä näen, että mietitte ankarasti. Ankarasti täällä mietitään. Mä en katso teitä, ettei mene pupupöksy.
Kuinka paljon teillä on niin sellaista keskinäistä tällaisesta, kun se Irmeli on tämän kuvataiteen spesialisti ja sä oot, niin kuin, että teillä on varmaan elämän aikana ollut paljon sitä kosketuspintaa? No sillä tavalla, että mä oon oppinut taiteesta, kun kuuntelen häntä. Tosin niin kuin isäni oli taiteilija, että sellainen tietynlainen taide on ollut aina lähellä, mutta sitten kun hän rupesi tutkimaan tätä asiaa, niin on avautunut uusia perspektiivejä. Ja sitten poikakin on taiteilija. Joo, poika on taiteilija. Hilari Aaltomäki on taiteilija. Te elätte tavallaan niin kuin taiteen piirissä kuitenkin. Siinä mielessä tämä on luonteva paikka teille, tämä Järvenpään taidetalo. Mutta edelleenkin kysymyksiä, olkaa hyvä. No, mä en tiedä, onko minulla kysymystä, mutta toi loppulause on musta ainakin, joka muun on niin kuin iskee, että se antaa niin kuin erinomaiset mahdollisuudet kehittää toisin ajattelua. Niin. Ja se on niin kuin semmoinen, joka tietysti itse sitä pyrii viemään myös eteenpäin, mutta se on hienoa. Sen voisi kantaa jokainen matkassaan. Että joo. Se on niin kuin... Joo, mä luulen, että tämmöistä asiaa ei niin kuin usein tuoda ollenkaan niin kuin esiin. Joo. Että taidehan opettaa meille. Se antaa niin kuin inspiraatiota ja se antaa esimerkkejä ja muuta niin kuin murtaa vanhoja ajattelumalleja. Ja se varmaan on motivaatio taiteentekijälle myöskin. Niin, ja sitten luovuuden piirissä ei ole läheskään niin paljon muutosvastaisuutta, kun esimerkiksi jossain muissa piireissä voi olla. Niin ihminen on niin lähtökohtaisesti, niin muutos on niin pelottava. Siinä on jotain. Nyt tulee uusia, nyt tulee tekoäly. Nyt suurin osa ihmisistä on tosi niin oikeastaan peloissaan sen takia, koska ei tiedä mitä viekö meitä nyt mitä kaikkea. Silloin aikanaan kun tuli tietokone, tuli jotain sivoja, kun piti yhtäkkiä käyttää tietokonetta, niin sehän oli ihan kauheasti muutosvastaisuus, mikä on tavallaan ymmärrettävää myöskin. Että eihän se niin silleen kauhean helppo ihmiselle ole. Mutta ettei luovuuden piirissä, niin se on tietysti eri asia. Luovat ihmiset ajattelevat jo lähtökohtaisesti vähän niin toisella tavalla. Tuohon kehittää sitä ajattelua ja uusia näkökulmia, niin tähän käytetään niin kuin taideperustaisessa työskentelyssä soveltavassa vaikka sosiaalialalla ja näin, että kun tehdään muutostyöskentelyä ihmisten kanssa, niin taideperustaiset menetelmät just auttaa siinä erittäin paljon, että saa ehkä niin kuin itseään koskevia ajatusmalleja muutettua. No toi on hyvä huomio. Kyllähän siis tämmöistä taideterapiaa ja monenlaista niin kuin inspiraatiota haetaan taiteesta. Että kyllä se on nyt myönnetty, että sillä on suuri vaikutus meidän niin kuin toimintaan ja ajatteluun. Ehkä sitä vaan ei aina muisteta tuoda esiin. Pitäisi tuoda esiin enemmän. Ja varmaan voi sanoa, että näin dokumentaristina, että tuo näkökulma-ajattelu on hyvinkin tuttua ja tärkeää. Että onnistuneet dokumenttielokuvat on sellaisia, jotka keskittyy johonkin ja ottaa jonkun näkökulman, eikä pyri siihen, että minä tässä kerron kaiken. Aivan. Tämä on varmasti monessa muussakin taiteessa. Näin se on jo. Jos kaikki kerrotaan, niin silloin ei oikeastaan mitään kerrota. Menee ihan siis liikaa vaan vyörytetään päälle. Että pitää olla näkökulma, eli valikointi, joku fokus koko asiaan. Silloin ne puree ne asiat. Mutta sitten mä sanoisin sellaisen asian, joka liittyy tähän asiaan, johon Antti pystyy vastaamaan, niin itse kun olen toiminut fasilitoijana organisaatiossa, kehityspäivissä ja muuta, niin mulla on tullut tosi usein sanomaan, että täällä ei puhuta sitten ongelmista mitään. Ai jaa. Muista, Jari, emme puhu ongelmista. Niin tavallaan on tosi vaikea päästä siitä samantoistosta eroon. Siinä pitää olla joku metodinen lähtökohta siihen tekemiseen. Ja tämä tulevaisuuden ennakointi, jota on tehnyt, niin siinä se tarjoaa ikään kuin palasia siihen toisin ajatteluun. Juuri näin. Pääsi vähän niin kuin eroon siitä samantoistosta. Kyllä. Joo. Anteeksi, mä huomioin tätä, että tää on ääni. Se on pomoini vaimo. Mutta Antti, tämä liittyy siis kysymykseen. Se kysymys oli siihen, että miten sä näet niin kun sen samantoiston suhteessa tuohon hedelmälliseen toisen ajatteluun? Miten sä itse näet sen? No mä näen sen saman toiston, niin kun se on se, mistä meidän pitää päästä eroon. Ja se saman toistohan johtaa siihen, että tulevaisuus on
nykyisyys plus miinus 2%. Eli se johtaa tällaiseen niin kuin pelkästään numeeriseen niin muutokseen tajuamatta eikä niistä syvällisempään. Jos nyt tapahtuu niin kuin rakenteellisia muutoksia tai orientaatiomuutoksia. Eli se toisteisuus. Kuva, mä sanon, No niin. mä yhtäkkiä täytyy, että mä en ottanut nytkään kuvaa. Ai jaa, no hyvä sitten. Kuva. Ei ainakaan nyt toisteta kuvaa tehdä aikaisia kuvia. Mutta sulla oli vielä, oliko sulla käsi ylhäällä siellä? Niin, no joo, itse asiassa ehkä siitä kirjaa pikkusen vilkaisen. Sehän on mun äänikirjana myöskin tuo sun kirja. On joo, on. Sitten on myöskin tämä kirja, joka mainittiin tuolla, se löytyy englanninkielisenä, ainakin miehenkin kävi tallentamassa sen. Joo. Niin tuossa sanoin, kun siitä puhuttiin mediasta, niin nyt justhan on julkistettu, oliko Hesari julkisti, että ne rupeaa kategoriaamaan silleen, niin kun yrittää erottaa toisistaan niitä niin kuin näkökulma pohjaisia artikkeleita tai mitä nyt on uutisia tai muuta. Joo, kyllä. Tällä tavalla, mutta minä vaan mietin, että kuinka se on mahdollista niin kuin, että ylipäätänsä niin hirvittävän monesta näkökulmasta niin kuin katsoo asioita, kun se teet jotain juttua, kun itsekin joskus on ollut niin tehnyt lehtitöitä, niin onhan se niin aika vaativaa puuhaa. Että siitä pystyy häivyttämään niin täysin niin jotenkin näkökulman. Tietysti on riippuu vähän mistä on kysymys, mutta onhan se aika kunniakas ainakin pyrkimys nyt eriyttää selkeästi, koska nyt kauheasti sitten taas valitetaan sitä, että kun lehdet on niin, lehdillä on liikaa joku tietty asenne tai muuta vastaavaa. Kuulostaa niin siinä mielessä petolliselta, että kohdassa Joo, ei voi pitää. Juuri näin mäkin ajattelen, että siis väite, että meidän uutisemme ovat objektiivisia, ei pidä paikkansa. Ne faktat voi olla ihan okei, mutta sitten kun ruvetaan kirjoittamaan, niin silloin valitaan näkökulmia. Ja sitten se, että ei niiden näkökulmia, niitä pitää olla kohtuullisesti. Ei riittää, että on yksi terävän näkökulma voi olla, mutta ei varmasti voi vyöryttää kaikkea, koska niitä on loputtomasti. Et siinä voi olla se valinnan paikka sitten, että kuinka rönsyileviä ollaan ja kuinka uskalletaan keskittyä johonkin. No Hesari on mielenkiintoisessa vaiheessa, niin niillä on tämmöinen katsomus, ja ei ne sano näkökulmaa, mutta ne tarkoittaa juuri sitä, että näissä katsomusartikkeleissa on joku fokus, josta ne lähtee. Mutta huomasitteko, että kun oli Hesarissa tämä valtiovarainministeriön kaverin pidempi haastattelu, Joo. hän näytti siinä haastattelussa itse kuvittelevan, että se on objektiivista totuutta, mitä hän puhuu. Joo. Ja se synnytti valtavan keskustelun siis siitä, että minkälaiset taustaoletukset ja näkökulmat siellä itse asiassa vallitseekaan siellä taustalla. Mitä sä ajattelit siitä? No mä juuri samalla tavalla, että se antoi valheellisen kuvan, että tämä on ihan täysin läkkiselvää, objektiivista tämä meidän työmme. Ja sitten aika hyvät tutkijat, jotka tuntee asioita, sanoo, että ei kyllä tässä on aikamoinen valinta taustalla. Että ei millään tavalla voi sanoa, että tämä on niin kuin jotenkin objektiivisesti määräytyvää juttua. Eli jotakin siellä painotetaan ja valitaan. Ja tämä vaan jää, niin kuin painetaan niin kuin pois tietoisuudesta. Et se on ehkä se, halutaan hämätä suoraan sanoen. Että ollaan nyt kriittisiä tässä suhteessa. Kyllä. Eikö tämä kaveri halunnut olla joka paikassa esillä? Hän pitää sitä päin. Sitten se olisi ollut muissakin 6 juttua ensimmäisestäkin, olisiko Suomen Kuvalehti useampi juttu. Joo, hän on oikein mielellään käy esiintymässä. Siinä on myös sitä, että hän tykkää olla kuin rock-tähti. Että siinä on myös sitä, että hän nyt nauttii, kun kaikki tulee kyselemään. Kyllä. Joo. Kyllä. Se on noloa, kun retoriikka sitten pettää. Sitten kun sen taakse näkee, niin se on aika iso tavallaan menetys kyllä tuollaiselle poliitikolle, joka tekee julkista työtä. Niin tavallaan aika tyhmää ja tosi vaarallisia asioita, mitä puhua koska kumminkin lähtökohta ehkä tällä hetkellä kumminkin olisi näin vuosia ennen vaaleja ruveta tekemään jotain muuta. Niinpä. No niin, vielä kysymyksiä nyt Antilta, kun kerran Antilla on tänne saatu ja olkaa hyvä, rohkeasti vaan. Täällä on tullut tosi paljon muuten Antti jo hyviä kysymyksiä. On. Joo.
En voinut ennakoida, anteeksi. Mä nimenomaan ajattelin just ennakoida tämän tilanteen ja laittaa äänen pois, mutta sitten mä ajattelin, ei mulle kukaan soi. Anteeksi. Ei mitään. Mutta oli mukava käydä täällä ja huomasin, että olette kiinnostuneita esittämään puheenvuoroja ja kysymyksiä. Nämä on tietysti vaikeita asioita itse kullekin, mutta toivottavasti saitte myöskin jonkinlaisen kuvan, mitä tämä moninäkökulmaisuus tarkoittaa. Ja sitten ennen kaikkea, että miten näkökulmat on taiteessa ytimenä koko ajan. Otetaan Santille taputukset. Hei vielä lopuksi, kerro mistä sun kirja on saatavilla, kun täällä nyt näytti olevan joitakin tyyppejä. Kirjastossa on joku ja sitten hyvin varustetussa kirjakaupassa on 1 kappale. Hei, Otavan myymälä Uudenmaan kadulla. Siellä on paras valikoima, kirjoja paljon. Mutta sitten tosiaan tässä on myöskin Siis vaikka tuo on Liken kirja, niin se on Otava. Sekä Otava on tämmöinen Sigermä pikkufirma ja Like kuuluu. Näytä vielä sitä kantaa. Nämä asiat uudessa valossa. Se on siinä mukava kirja, että se on niin kuin yleistajuinen opus. Ja täällä on sitten lopuksi harjoitustehtäviä. Voi harjoitella. Hyvin kognitiivinen. Kyllä. Joo, hyvää jatkoa. Kiitos.